Siis mä en tiedä parempaa tunnetta kuin se, että auto on ihan lämmin, kun se on ollut lämmityksessä yön yli. Oi. Mä oon nyt matkalla verottajalle ja mä olen valehtelematta koko alkuvuoden. Siis koko alkuvuoden hoitanut pelkkiä verohommia ja kaikkia noit, mitkä liittyy mun yritykseen. Kaikkia veroja, alvia, YMS-juttuja. Mä menisin äsken törmätty sanoin pyörään ja nyt mä menen taas tonne verottajalle katsomaan, että mikä on tämänhetkinen tilanne kaikkien noiden kanssa. Tuossa nyt tolleen, mä en tiedä, onko se verotettava tulo, mikä se on, koska mä oon siis ihan pihaa kaikista näistä asioista, niin. Mä en niinku tiedä mitään. Eli mikä yritys muuta sulla? Toiminimi. No niin, nyt on verottajalta lähdetty. Ja siis mun on pakko sanoa, että oli niinku niin hyvä asiakaspalvelu. Siis mulla oli semmonen vanha äijä, ehkä varmaan joku, voisin sanoa, että ehkä 50-60, mut hän oli niin mukava. Siis hän oli niinku, hän vaan niinku naureskeli mun jutulle, kun mä sanoin, että mä en ymmärrä mitään. Mä en tiedä, onks mä ennakkoperintärekisterissä, mä en tiedä, onks mä kaupparekisterissä, mä en tiedä, missä rekisterissä mä oon, mut mä vaan tiedän sen, että mä olen tyhmä. Hän katsoi jotain mun noit niinku lappuja, niin hänellä oli ottanut sen toisen niinku, sen verotyypin, tai siis sen, kun on siis asiakaspalvelu, on kaksi ihmistä, niin se oli ottanut sen toisen paperin siinä, ja sitten hän katsoi sen toisen tyypin tiedoista, niinku, että onko mä jossain rekisterissä. Sitten hän oli vaan, että et sä kyllä niinku oo. Sitten hän niinku näytti se. Sitten se oli niinku väärä nimi. Sitten mä olin vaan, että en mä ole ton niminen. Sitten se oli vaan, oho, et ookaan, että tässä oli tän toisen lappu. Sitten mä olin silleen, että joo, no muuten ihan niinku hyvä, mutta tosiaan toi ei oo mun nimi. Että niinku kaikki oli kunnossa ja näin poispäin. En mä tiedä mitä mä selitän, en mä osaa puhua enää yhtään suomea, latinaa. Mut siis nyt mä lähden salille, joten joo. Mä olin tässä näin yksi kaunis päivä lenkillä ja mä astusin sellaiseen todella syvään vesilammikkoon. Ja sitten mun jalka upposi sinne aika hyvinkin ja sitten mä jatkoin vielä lenkkiä. Mulla oli vielä niinku joku 6 kilsaa matkaa jäljellä ja mulla tuli siis ihan jäätävät rakot mun varpaisiin. Kattokaa niitä! Noi sattuu tällä hetkellä niin paljon, että mä en niinku oikeesti edes pysty astumaan kunnolla, koska ne on just siinä niinku isovarpaitten alla. Ja kaikki, kenelle teillä on tullut niinku joskus rakko varpaaseen tai kantapäähän, niin varmaan tietää, miltä tuntuu rakko. Miten pahalta se oikeesti tuntuu. Ja mä ostin siis Compedi. En mä tiedä, miten tää laustaa, mutta mä ostin tällaiset niinku varvaskompedit. Ja ne oli oikeesti ehkä vähän liian pienet. Näitten koko on siis tämä. Ja tää ei ollut ehkä ihan niinku tarpeeksi iso mun varpaalle. Mä yritän nyt saada asetettu tän uuden kompiidin tähän näin. Aa, toi sattuu niin paljon! Moi, onks paha paikka? Ei, heräsin just vähän. Ja jos sä nyt huomaat, että mulla on niinku 0,001 mol testosteroni ja 14 litraa estrogeeniä, niin nyt niin se on kiva. Niin, että sitä on niinku enemmän kuin naisen kropas normaalisti. Nyt mä lähden hakemaan roosaa. Ja me mennään kahville. Ja no, sitten mä voisin ottaa jäälaten. No paljon muuten semmonen yksi kerta maksaa? 80. Okei. Mä löysin roosa sulla oikea osasto. Poistomyynti. Tää on hieno. Se on tosi kivan kuosinen. Siis mulla tulee tästä mieleen joku... Mikäkään. Siis mä oon näköjään tehnyt mun tekstiilitunnilla. Näyttää ihan siltä. Mut se on oikeesti tosi cool. Voi ostaa kaikki.
En mä tiennytkään, että sä menit Pirkka-Pekka Peteliuksen kanssa naimisiin. Ei kun ei toi oo Pirkka-Pekka Petelius, mikä toi on? Siis toi on se Risto-Matti Ratia. Ai vitsi, mä en muista, mutta tää on siis joo, siis kyllä. Hän on tosi style. Kiva tää. Siis se on oikeesti tosi kiva. Siis juu, kyllä. Maksaako tää 5 €? Siis se maksaa joku 500. 70. Ai 70. En mä tiennytkään, että tää pitää alkaa siis varastaa. Siis oikeesti 70. Herra jumala. Mut siis se on varmaan jotain tosi kallista, siis joku Globe Hope. Mä en tiedä mikä tää Globe Hope, mut se on näköjään siis joku tosi kallis. Tää on varmaan tehty jollain siis jollain niinku jostain kuolleen ihmisen ihosta jostain, siis en mä oikeesti tiedä. Tää ihmet. Oho! Täällä on todella liukasta tällä hetkellä. Moi! Moi! Okei, okay. Oh my god. Mä sain äsken mailiin niin täydellisen viestin, että mä voisin vaan tällä hetkellä niinku hyppiä ja siis vaan twerkata tossa alasti, mutta ehkä mä en tee sitä, koska muuten niinku K18 leimahtaa tähän näyttöön. Mutta siis aion kertoa teille heti kun saan kertoa, mutta olen innossani ja otettu ja kiitollinen ja kaikkea. Kiitos! Et vaikka te ette tiedä mitä tapahtuu, mutta kiitos nyt! Mitkäs äänet sieltä kuuluu? Kukas sieltä tulee? Hei tota, me ollaan kuvattu Iidan kanssa tässä näin yksi päivä video. Ja hän tuli vähän katsomaan sitä, että onko se niinku ok. Että hän ei huomaa YouTubesta silleen, että miksi näytän täältä. Kyllähän mä oon ollut kato ihan pizzapoika aina, joka päivä aina, moi. Luen kiitos, mä sain nyt ton videon valmiiksi. Mä laitan sitä tubee, sit mä lähetän sen yhdelle tyypille, kun se pitää tsekata semmonen juttu. No, näette jossain vaiheessa ja kuulette varmasti. Mutta nyt mä ajattelin lähteä ulos, ottaa happea vielä tälleen illan päätteeksi. Koska mulla ainakin on silleen, että aina kun mä teen paljon niinku duunia koneella, niin mun aivot tarvii sen jälkeen niinku todella paljon happea ja semmoista niinku, tiiäks, energiaa. Koska ei saa liikaa olla silleen, kone, jee, työt. Ja niinku, kroppa tarvitsee aina niinku happea, muistakaa se. Mä haluan tälle videon loppuun vielä puhua teille parista tärkeästä asiasta. Mä aika usein funtsin sitä, että minkälaista sisältöä mä haluan tehdä mun kanavalle. Ja mä olen nytten huomannut sen, että tässä alkuvuonna mun sisältö on ollut aika yksitoikkoista. Mä olen tiedostanut sen tosi selkeästi. Mä oon esimerkiksi tehnyt paljon noita arvaa videoita, ja te varmaan kuvittelette, että mä olen mennyt sieltä, mistä aita on matalin, niin ei. Kaikki se sisältö, mitä mä ikinä teenkään mun kanavalla, on sellaista, mistä mä itse nautin, ja sellaista, mitä mä itse haluan tuottaa. Kaikki varmaan kelaa, että esimerkiksi ne arvavideot on tosi helppoja tehdä, niin joo, se idea on tosi helppo, mutta esimerkiksi se editointi ja toteuttaminen ei ole loppupeleissä niin helppoa, kuin mitä esimerkiksi tämmöisen aihevideon tekeminen ehkä niinku on. Ja se on niinku mun mielipide. Ja musta välillä vaan tuntuu, että mulla on niinku niin paljon sanottavaa ja annettavaa, mutta mä en vaan tiedä, millä tavalla mä pystyisin näyttämään sen teille. Ja mä haluaisin niinku näyttää teille, että hei, musta niinku lähtee, vielä entistä enemmän kuin pelkästään jotkut arvavideot ja testivideot, mutta mä en vaan aina niinku tiedä, millä tavalla mä voisin tuoda sen teille esille. Se on oikeasti tosi haastavaa niinku antaa itsestään kaikki ja silleen vielä silleen, että jengi niinku tykkää siitä, niin tai tiedätkö mitä mä tarkoitan? Se oikeasti ei ole niinku maailman helpointa vaan niinku luoda sisältöä ja silleen, että se on mielenkiintoista ja niinku näyttää, mihin sä olet kykenevä. Mä haluan tuottaa enemmän teille tällaista sisältöä, missä te pääsette näkemään mun päivää, missä te pääsette ehkä enemmän tutustumaan muhun ja silleen nähdä, mitä mä oikeasti teen niinku päivät pitkät ja millainen mun elämä oikeasti on. Tää video on ollut ihan tällainen mun peruspäivä. Tätä mä teen päivät pitkät. Teen töitä himassa, mennäkin ehkä kaveriin, käyn urheilemassa. Ja tällaista vaan niinku on. Ei mulla ole mitään semmoista ihmeellistä, mitä mä täällä niinku teen. Ja mä haluaisin enemmän tällaista luoda, mutta kun mä edelleen asun porukoitten luona, niin tiedätkö, mä en voi ihan kaikkea näyttää, koska tää ei ole mun oma kämppä. Ja mä arvostan heidän mielipidettä. Mutta mä voin luvata sen, että sit kun mä pääsen muuttaa omilleni, te tuutte näkemään vielä entistä enemmän mua ja mitä oikeesti mä olen ja mitä mulla on tarjottavana. Kertokaa mulle kommenteissa, että tykkääks te tällaisista videoista, haluatteko tällaisia lisää ja antakaa ihmisessä peukku pystyyn, jos te olette sitä mieltä, että nämä maideet on mun juttu tällä hetkellä. Tai siis haluan tehdä näitä lisää, mutta aihevideoita tulee, kaikki testivideoita YMS varmasti vielä tulee, mutta nämä on myös sellaisia, mitä mä haluan niin kun jatkossa tuottaa entistä enemmän. Kiitos kun olitte tässä mun päivässä mukana, oikein mukava päivä jatkoa sulle ja me nähdään uusissa videoissa. Morjes! Aa, toi sattuu niin paljon!